hyppäät jaska kyytiin, niin minä lähden mitään. Tämä on minun saa sitten kelattua. kelata narun takaa. Muistakaa näitä kaikkia välillä. Jippuja ehkä. Tuolla saa kalat veresteen ja tällä saa pitää neuvosta kiinni, kun tällä voi repiä verkkoja. Tuossa on lumilapi ja päähän. Ja sitten tämä on jatkonaru tuohon. Sölökytyskepit. Tähän kun Sölöketin keppi. 2 niitä otetaan mukaan. 2. Niin otetaan molemmat mukaan. Tämä Jaskan naru oli, se ei ole 60 metriä, niin se ei riitä kunnolla. Kun me vaihdan tuon narun, minkä se laitat sen kelaan. Se on parempi naru, kun se on paksumpi, mutta pikkusen pitää. Se on liian lyhyt. Joo. Siihen pitää panna tämä jatko. Jatko, että ei se karkko jää alle. Tuossa kun tuo niin sinä auki, niin sitten minä muistan sen. Se on nafti. Luultavasti muistan. Että sitten kun tuonne mennään tuohon katsomisavannolle, niin sitten pitää kun sen... Ai niin, se on se naru, minkä minä joskus ostin. Niin. Minkä sinä annoit isälle? Joo. Niin. Koukku. Ja rautalanka. Kaikki härvelit. Sitten se kaira. Sillä on systeemit, se on tehnyt tähän putken pätkistä kato. Aika nätisti menee kaikki tavarat paikoille. Niin. Tässä on 2 varaverkkoa ja kaloja. Kala-astia. Tämä on välineurheilua, minä huomaan. Ja siinä on kaira. Niin. Se on ollut aina soitatte, niin minä tuon sitten lisäpyttyjä, jos ei sovi tuohon. Joo. Minä tuun hakemaan, sinua ei anneta tulla jäälle. Kahlaa. Minä käyn hakemassa jäällä liikkumiskieli. Pannaan pulkon pohjalle, jos tulee jättiät taas. Akussa virta. Niin tällä poralla sitten saa lopuksi kelata sen tuon narun takaisin. Porakset on tehty, niin sitten irti poraa siitä ja tuo. Niin sillä hoppella. Niin. Kelausterä. Kelausvehe, millä saa pyöritettyä poralla sitten. Kelaalle takaisin. Onko tälle vielä paikka? Voisin kuvitella. Tuossa on se millä. No ihan se kaksi, kun me tullaan takaa. Ja sitten on puukko ja sitten on vielä koukku, millä otetaan kiinni. Pitääkö toinenkin jakkara laittaa? Kyllä me pärjätään. Kyllä me pärjätään ehkä yhdellä jakkaralla. On mulla toinenkin. Eiköhän me pärjätä. Jos jäätte tupakalle. Koitahan nyt malttaa olla. Me puolisen. Sä et varmaan kiikarilla kahtoo, että me osaako ne tehdä. Minä menen entä. Löytyy se. Nyt on tämä, kun mun pää on niin kylmä. Ei tarvii kahlata veessä, kun kävellään. Siinä on korotettu. Tehdään meidän polkuote. No niin. Korotettu. Mä vaan eeltä, niin minä voin vetää tätä perässä. Ei tuu niska. Legendaarista Ukkojään ranta. Kato heti joku soita. Ota kuva siitä, kun on rannassa. Todistettavasti ei oteta. Ja toi jänis on tehnyt polkua, se on käynyt. No. Mahtumassa noita. Hyvät jääthän täällä on. Niin, 3 päivän välein yleensä katsotaan viimeistään joskus 2 päivää.
Riippuu vähän keleistä, kun on katsottu, että jos on tulossa myräkkä, niin tietää Se vähän. Lapiollakaan Nyt olosuhteiden pakottaa vähän pitää. kanne. Nyt se varmaan lähteekin. Siinä puuttuu se koko oven kahvata. Sano muuta. Nyt se lähtee. Ja sitten lapiolla saa palaset pois. Ja tätä voi puhistaa kanssa sitten, niin takaisin samaan. Tästä sitten saa, tässä on semmonen ympyrä rengas, missä on ne kaikki narut kiinni. Niin. Ja tämä verkko on vähän hankala, sillä se on vähän niin kuin liian pitkä verkko tähän. Eiköhän siinä... Kuhan kaivat sen Kuhaan kaivat. Kuhan kaivat. Montako kuhaa kaivat? Se on semmonen ympyrä rengas, missä on sitten kaikki nämä narut kiinni. Siinä rengaseen. Niin. Onko se tänne avannutta tänne päin, kun on se tämä verkko niin pitkä. Ja onko se siellä? Ja sieltä nyt joku. Sieltä joku naru tulee, niin siitä käsin. Tämä oli. Joo, ja nyt siitä pitää katsoa, että mitenkä päin, mikä on tälle verkolle. Mikä on tälle verkolle. Mikä sinne suuntaan näistä lähtee? Niin, katso, se pitää selvittää, että mikä lähtee tänne suuntaan. Olikohan sillä jotta Siitä pitää sitä vakaa. tuo on aika löysä. Oota, mä tukaveri. Se on löysä. Sekin on löysä. Se on. Tämä on tiukempi, onko se sitten tämä? Taikka sitten onko se tämä. Mitä? Kato Ei, kun mihin päälle. Se on kepi. Tuo lähtee tuonne päin. ympyrät. Onko nämä verkon nämä? Ei kun. Joo. Tämä on tuon Se voi olla sen tämä. kepiin. Ja nyt ne on varmaan jossakin järjestyksessä tässä, mutta kun Se tietää, on Niin, varmaan- no se, mutta mistäpä se tämä se varmaan on jo, lähtee tuo on tänne. keskimmäinen, niin se on tuonne. Kirisepäin Niin se tätäkin. näkee, että mihinkä ne lähtee. Onko se tämä, joka tulee tuolta päin? On. Nämä menee kyllä melkein samaan reikään. Nämä menee tänne. Niin, Joo, niin ne, se lähtee tuonne. Joo, älä vedä kovin paljon sitä, eli tätä nyt pitäisi vetää, tätä verkkoa ja täältä avannon täältä puolelta, ei sitä. Ei kuiskarihan sen kohta. Niin ja ei, niitä Eihän nosteta sitä puuta. tarvitse tässä putkassa. Se jää reunalle. Ja panne muut narut tuonne, ettei ne sotkanut siihen verkkoon. Joo. Ne pitää kiertää nyt silleen, ettei ne sotkenut siihen verkkoon. Niin, ja tuo on tuon tolopan naru, niin Joo. Vaan se vaikka saappas. Sitten nosta sitä verkkoa tähän jäälle. Tarviiko puuttaa vähän lisää? Tuo voi olla. Osta sitä muutaman jääpalikan pois siinä tällä. Nyt se lähti tuo naru tuosta tietysti menemään. Me otan täältä jo kalaa vehkeet lähes. Siihen mahtuu tulemaan. Niin se on näin matala. Niin se on. Ei tiedä, onko se kala nyt liikkunut, kun on ollut tää täyden kuun aika, mutta viikko on kahtomatta. Niin, On, kato. kato joku siinä on. Vaikutanut kala. Äläpä pyörä. Tuosta kurikka, iskehän niska. Niin. Hyvää kalaa. Järkeä poikkeen. Ja sit siinä pulikassa on se Saattaa olla perääellä tämä. Siinä on Jaska. mitä tuolla voi olla tarvi, niin tällä. Tällä saa ottaa alaleuasta kiinni ja pulikan sillä koukulla saa otettua verkkoa pois. Joo. Ootapas kun mie tuon tämän lähemmäksi. Ja tuossa on puukko, millä saa teurastettua veret pois. Yltääkö tää narusi? Tuossa Jaska, ota koukku alaleuasta. Jaska, Mitä? ota alaleuasta tuolla. Ota se pinna homma missä.
Ja sitten sillä nuijankoukulla sitä. Kuulitko? Mitä? Helpompi on, kun otat siihen alaleukkaan sen ja... No, kun siinä on tuo verkko, niin ei sitä oikein pysty alaleukkaan vielä laittamaan. Niin, se on se on niin. ihan tästä turvasta. Joo, se on vaan siitä. Eihän se vaan lähde pois siitä. Karkku. Tarkkoon ja pienkin. Joo. Tässä on puukko. Teurastuspuukko. Hyvin kalastavat verkot. Kerkes pyöriä tuossa. Niin kerkis vähän ottaa. No. Hyvähän tuo, että siltä jotain tulee kohta. Sieltä on kyllä iso. Tuossa saa. Kohta saadaan välitako musiikki. Ai niin, sinun puhe. Niin. Ai minä ajattelin, että naapurin Hilda huutelee, kun se aina hiihkuu, kun pääsee isän tuon mönkien kyytiin. Nyt se taas irrota. Vieläkö sitä? Niin se ehkä yksi. Nyt kun teurastat sen, niin sitten tuohon alaskin. Kunhan ei vaan Aika paineta. sotku. Yes. Ei se haittaa, jos tulee reikä. Nämä ei ole kalliita. Ja vanhat verkotkin on reikäisiä, mutta jos Mulla voidaan on mitä? hampaissa voi. Kuinka se tässä? Nyt kun kierrät, niin lähtee irti varmaan. Joo. Siitä lähtee tuosta teurastustuo. Sitten seuraavaisen asian. Ei tarvitse. Ei se kun Matti otti sitä järejä pois. Koska se silleen sydämessä. Saitko? Tästä vähän selvitte. Pulikka siellä. Jaskalla. Annapa pulikka. Onko se Tuosta saat koukun. läpi vai mitenkä? Jostain meni Jos saapi, ympäri. jos saapi sen siitä pois, että saa leukaan tämän, niin se Tää on ollut loppuu sen hele. verran kuule pitkään tässä. Niin. Kummaltako puolelta se on mennyt. Se on kerennyt jo paala ympäri pyörähtää Niin. kertaa. Se on pyörittänyt. Jostain reiästä me otetaan se toisen. Tuosta. Onko minä hyvä? No. Nyt se koukkuleukka. Nyt koukkuleukka. Tämähän onkin jo ihan... Vetoavainen valo. Tuolla voit veijellä sitten jos. Mä taittaa tulla No joo, niinhän tuolla. sivistyneesti. No niin. Se oli sivistynyt. Joo. Sivistynyt jäädä ystävänsä. Verkon päin vetää. Nyt se pitää ottais koukkuun. Tämmönen uusi tämmönen. Ja sitten Tai järve. anna puukko. Uhkasko se sydämä? Sieltä se lähti tuosta situksen takkaan. Se pitää tavallisesti tulla. Joo. Mutta kyllä Joko vejet? Ja vähän ihan kuin johonkin olisi tarttunut kiinni, mutta Pitääkö vettä tuolta päin?
En tiedä missä tämä on. Nyt taas vähän niinku jumi. Joku karahka on varmaan, tai joku ihan jotain painoa vetäisi perässä. Ottako kiinni? Ottaa. Pitää mennä tuolta vetämään takaspäin, Niin. että se on jossain kiinni. Mielähän ottaa sen. Tää on vähän löysää tänne. Se äsken kävi nykäs kanssa. Eikö Irma? Ei kehtaa vettä. Risujakki tuolla jää alla. Voisi tulemaan? Lähtikö tulee? Jos sillä on mörkö. Siellä on mörkö. Se hauki yrittää eri suuntaan. Siellä voi olla risujakki tuolla jää alla. On todennäköisesti siellä on joku Niin. semmonen karahka oli. Niin. Sä pitää mennä niinku alas vettä. Niin. Ei ota tuohon jäähänkin. Niin, se on totta. Tasaisestihan tuo tullaan tietysti jäänlaitaan. Joo. Täällä ei näytä olevan. Tässä verkossa yleensä, jos Tuo on iso ollut, niin ne on mahaoven ollut tuolla tuntiko. kaaslikon vieressä. Venyy kiinni jo vähän. Joo, tuohan kun potki oikein kunnolla. Nyt oli eka verkko. Metsien Jaska vetää. Tuossa se Haluatko se vastata? on. Ei se oli äsken kun Gebveli oli yrittänyt soittaa. Ei Voi niillä sitä soitella kohta takaisin. Niin, ei niillä mitään hätää. X-Files musiikki. Niin on. Kato se erottaa milloin soi Houkutusääni. Niin. Nimenomaan. Eikö ole nyt tässä ole kalaa? Ei eka verkossa, vai joko se verkko vaihtui? Joo, vaihto. Eka oli Eikö siinä. on tässä kuule sitä kohta. tiedä, jos ei tässä ole ollenkaan. Se piti vaan hulluja jännityksiä. Näköjään jää. Eikä ollut sotkujakka, että sinne niinku olisi ollutkaan. Ei ole vielä perin. Onko joku verkonpään pitäisi? On, sillä joku verkon päin pitää. Ihan olisi vähän vetänyt suunnat päin. Jos siellä on se kala. 10 kilon hauki. Ei kun kuvaa. Mikäs talvi se oli, kun iso hauki vei näillä iskukoukuja? Aika Sitten se sama hauki tuli iskukoukun Se kanssa. tuli verkko. Suus. Verkko. Verkko. Niin kun oli Se on verkkoja ihan siinä hyvä. ympärillä, niin Joo. Se on ihan hyvä takki. Se oli viime talvena. se ei päässytkään karkuun. Just. Viime talvena se oli. Siinä. No nyt se onkin siinä. Ei ollut siinä verkossa mitään. Voi niin, että hyvin. Se on narussa kiinni tuossa. Kyllä. Tai tapissa. Kyllä. Napan tämä. Mä voin vähän puhua. Tässä on mukavaa. Ei ollut tyhjä jääkaappi. Kuitenkin. Siihen se kato jääpä kello. Siihen se vähän laittaa. Siihen se varmaan kannattaa. Eikö se kuulu tuolla?
Ei sitä ehkä kukka sitä enää varaa. Ei varaa. Kukka käveli, niin se täytyy Tuo merkki on, ja eikä täällä nyt kukkan jäällä. kelekala ja justi siinä. No se Kelkka. kelekka ei kyllä uppoa. Ei, se Se männee. vaan rikki meitä. No se on totta, jos se rikkoo kyllä tuo. Tuohan piti nyt Sen voi kelaa. ottaa ja laittaa pois. Se on siinä. Kato, ei ihan lepsahtanut kuitenkaan paikalla. Melkein. Melkein automaattisesti läpsäytti se siinä. Tämä on paikka aika jää. Kyllä tuttu. Oravalla. Pietarin kalansaaliskyytti. Kyllä. Sitten vähän lunta Eppä. reunoille. Joo. Ei jäävytti. Ei, se on laskattu kiinni. Missä se menee tämä meidän ahkion naru? Jääkö ahkion naru hukassa? Minäkö ne sekoitan? Jäikö se tuohon koulun taakse? Se jää nyt niihin naruihin. No, saa sen tuosta. Kyllä riittää, ei tarvitse sinne reunoille. Se koukku lähteä. pitää käyttää auki, niin saa ton Sinne reunoille. Niin. ahkion naru tuosta. Niin kun se jäi tämä sininen naru tuohon. Tietenkin. Ota. No niin. Nyt. Molemmat on omalla narulla. Niin. Nyt. Onko se oltava? Ai niin, siinä on kaksi Niin niitä. tarkkaan, kun on mitoitettu. Niin. Määrä mitta. On se. Tämä oli tässä. Se oli siinä. Se oli siinä. Minäpä Tää on joku vuosi suunniteltu tätäkin. Kyllä minä veikkaan, että tätä on aika pitkä. Ahki on kasvanut ja tekniikka ja tavaroiden määrä. No sitten kun puilissa, niin Kyllä. Minä tuun perässä, niin katon tippuko mitä. tuolla on monesti, että niin kesälläkin, niin on kaapeli lähtee tuolla. Joo. Siellä on hyvät paikat. Niin, se alkaa vähän isompi selkä olemaan. Mä oon ollut tässä vähän sille näköetäisyydellä. Joo. Ei tämä on tämmöstä luksakkaa, kun... Rannastakin menee. Niin. Ja nyt kun en tänä vuonna tiedä, että mitenkä tuo ukon terveys. Niin. Siellä on valot ihan mäessä. Niin, asetrinnan valot. Torni on ihan sumu. Niin, ei näe ollenkaan. Tappi vaan. Näkyy vähän tappia. Niin. Onko sulla se pois? Se on Sulla villimanokka. on siinä kamera. Niin. No niin, kiitoksia Reis. Tehty video. Se on filmannut koko ajan. Joo. Siltä se ukko tuli. Ei mitään, kiva. Ukko pääsee kanalle mukaan, kun tuo video. Niin, ilman muuta. Niin etään. No oliko siellä mitään? Kaksi Hyvän kokoinen oli tuo eka. Ai jaa. Toinen oli pieni. Onko se vähän uina? Ei turkohan reissu.
Eikä Kyllä mennyt me verkkoja saadaan. sekaisin. Ei mennyt. Samat verkot saatiin takaisin. Niin, ne on hirmu helpot selvittää. No, se isompi haukku vähän pyöri sinne. Menekö itsestään yleensä? Selviää, vaikka ne on vanhoja Lattialle. risoja. Ei tarvitse. Mennäänkö tuo sisälle päin vai? Se viiää sisään. Otatko Jaska? Joo. Siihen takahuoneella. Minä nostan tämän tuonne. Ja pois. Se jumista. Sininen hetki alkaa tulla. Minä juon teetä, minä minä kupin sen teetä. Teekin, kun mä keitetään vettä ja murukahvia, niin tuossa ei ole teetä mieluummin. Silloin voit juo teetäkin. Ja nämä jäi puhtaaksi, se jää puhtaaksi. Otan tuohon lisää narua. Se jätetään ja se on näin leviä. Se on just pahimmoilleen lyhyt tuo vetonaru, Niin ihan 3 metriä pitempi kuin olisi. Niin, se oli tarkka. Tuo naru niin olisi vähän varra. se oli tarkka. Se on Hyvin onnistuu. pitäisi olla 65 metriä. Hieno reissu. Kiitos kalakavereille. Joo.